Suomen urheiluhierontakeskus on tietysti hierontaa, fysioterapiaa, osteopatiaa, palveluita tuottava tämmöinen yritys. Meillä on semmoinen 100 ammatinharjoittajaa. Me toimitaan pääkaupunkiseudulla plus Tampereella pääkaupunkiseudulla. Meillä on 10 toimipistettä ja Tampereella toistaiseksi 1. 4 vuotta sitten, kun mä tulin toimitusjohtajaksi tähän firmaan, niin yksi tärkeimmistä asioista, mitä me ruvettiin miettimään, että miten me pystytään varmistamaan, että meidän laatu on hyvää. Miten me pystytään varmistamaan se, että asiakaskokemus on tosi hyvää. Ja silloin me lähdettiin miettimään sitä, että meillä pitää olla jonkinlaisia mittareita. Ja silloin me otettiin yhteyttä Cefiin ja silloin me päätettiin, että NPS on meille semmoinen sopiva, yksinkertainen mittari, mitä me lähdetään hakemaan. Ja sitä kautta me saadaan myöskin sit kerättyä avoimia palautteita meidän toiminnan kehittämiseksi. Tämän 4 vuoden aikana niin me ollaan kerätty Cefin kautta palautteita niin semmoinen 30 000 vastausta. Sieltä tietysti meidän NPS, se on huippuluokkaa. Mitä enemmän kun me ollaan sitä Cefia käytetty, me ollaan myöskin opeteltu siihen, että me ollaan pystytty hyvin seuraamaan, että miten vuosi vuodelta tämä NPS on kehittynyt. Viime vuoden osalta meidän NPS-tulos niin se on 93, eli tosi kovaa luokkaa. Toki myöskin ne avoimet palautteet, mitä sieltä me saadaan, niin ne on tosi tärkeitä, koska siellä tulee sitten yksityiskohtaisesti niitä asioita, että missä me oikeasti voidaan kehittyä. Et vaikka me saadaan positiivista palautetta, niin silti me tarvitaan niitä asioita, että mitä meidän pitää tehdä toisella tavalla tai missä me voidaan kehittyä, koska ei me olla valmiita kuitenkaan, vaikka NPS on hyvä. Se, että me pystytään toteuttamaan äärettömän hyvää asiakastyötä, asiakaspalvelua, jopa ylivertaisia asiakaskokemuksia, niin se tarkoittaa sitä, että myöskin meidän henkilöstön pitää voida hyvin. Ja tietysti siihenkin me tarvitaan jonkun väline, millä me mitataan, että voiko meidän henkilöstö hyvin, jaksaako ne tehdä työtä. Ja Cefi on myöskin oiva väline siihen, eli meillä on myöskin henkilöstötyytyväisyyskysely toteutettu Cefin kautta. Ja sielläkin meillä tämä eNPS niin sanotusti, niin se nousee tuonne 60, joka ei tietysti ole ihan niin hyvä tulos mitä asiakkailta, eli meillä siellä puolella on edelleen kehitettävää, mutta on se Suomen mittareissa, niin sekin on ihan hyvä tulos. Asiakastyytyväisyyttä kun me kerätään, niin siinä yksi tärkeä asia on se, että meidän omat tekijät pääsevät suoraan omasta henkilökohtaisesta linkistä katsomaan omien asiakkaiden antamia palautteita. Tätä kautta jokainen pystyy reflektoimaan sitä omaa toimintaansa. Ja mä uskon, että tämmöinen toiminta on myöskin hyvä työnantaja mielikuvaa, että me pystytään antaa erilaisia välineitä meidän omille tekijöille, vaikka he toimivat yrittäjinä meillä, että miten he pystyvät itse kehittämään ja kehittymään tässä omassa ammatissaan. Yhteistyö Cefin kanssa on ollut ihan älyttömän helppoa. Meillä on alusta saakka ollut sama yhteyshenkilö, kenen kanssa me ollaan pystytty toimimaan, on pystytty kehittämään. Me ollaan pystytty integroimaan Cefi meidän omaan ajanvaraus- ja potilastietojärjestelmään ja sitä kautta saadaan palautteita. Mä voin ainakin suositella Cefia hyväksi kumppaniksi. Mä oon tykännyt ihan älyttömästi.